I look Fongtong. Fongtong, I don't know. We make a deal. You help me cook, and I help you find Fongtong. Okay. Ole hyvä. Ei valkoinen heteromies tuommoisia koske. Oletko se valkoinen heteromies? Älä aloita taas. Mikähän se oikein on miehiä? Kukahan tämä Fongtong on? Onko semmoista olemassakaan? Elkataan on se aasialainen kokki. Ihan töissä. Harjoittelijana. Tässä haisee jokin. Kyllä, ja hyvältä haisee. Ei tää paikka kannata imagineja mitenkään. Good food make happy. Important. Minusta on ajanut tuntumaan, että se ruuat parantaa. Kauaksi hohtaa, ruskaloistossaan kuin satu on. Pohjanjoki. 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 Honjajoki.